Nyt alkaa Ex-Criminals. Ohjelman tarjoaa Kristityt yhdessä ry. Ex-Criminals. Isäntinä Ali Niemelä ja Late Johansson. Nyt on Ylitorniossa. Lapland. Lapland. Merilappia. Onko se Lappia? No se on Etelä-Lappia. Ja... Merilappia. Niin, Tuomo Kanto. Epäilevä Tuomo. Joo, me tuotiin sieltä tuota... Onko sä linnanhöröjä? Lunta tänne tullut. Sä oot lusinut kaveri. En oo lusinut, mutta en. Mä oon aina päässyt ehonalaisilla ja aina päässyt pojulla ja muulla. No niin, kyllä. Lusia ei oo tarvinnut. Niin. Eli sä et ole kovin isosti, että olis tehnyt kiinni. Nakkivaras hommia. Mutta päihteiden kanssa on mennyt. No niitä on kyllä kaikkia kokeiltu. Niiden kanssa kyllä oltuna orjana. Ja, se on sitten se toinen kriteeri. Ja pahoja tehty, mutta tuota, ei ole kaikista tietenkin. Sitten herra saa ilmeisesti pelastaa jossain vaiheessa. Joo, 2005. Että no niin. Se tammikuun 26. päivä. Herra kosketti voimallisesti. Eli siitä olin... tulee nyt 18 vuotta sitten. Joo. Täysikäinen usko. Mm. Joo. Sä saa ajokortti, se usko nyt näin sitten. Se on. Usko ajelee sitä autolla. Ja kyllä se oli niin kuin, että olin ateisti ihan vielä. Ja no. En niin kuin käsitä vieläkään, miten ateistista tulee silmänräpäyksessä uskova, mutta niin kävi. Herra, on kaikki mahdollista. Niin. Kerropas muuten se pätkä ateistista uskoa. Tämähän mieltä. Joo, no mehän ihan ateisti perheestäkin oli, että ei meillä minkäänlaista oliko hengellisyyttä. Oliko kommareita vai? Ei ollut kommareita, mutta muuten oli tuota, hengellisiä asioita vastaan ja tuota, Jehovan todistajia mitä kävi, mutta nehän tuota, ajettiin pois aina. Ja itse kiinnostuin jo nuorena hengellisistä asioista ja luin kaikkia Erik von Danikenin näitä UFO-juttuja ja kaikkia näitä muita paranormaaleita ja näitä kaikkia. Lärsitkö tarotkortteja koskaan? En, mutta kyllähän ne kiinnosti. Kaikkihan ne semmoinen pimeys kiinnosti. Ja, tuota, ja kaikki kuviosta oli kuitenkin, Jeesus oli poissulettu mahdollisuus. Mm. Sitähän ei kyllä ollut. Se oli ihan tunnettu tapaus. Näin. Ja tuota, viinahan tuli ja kuvioihin jo yläasteikäisenä, alkoi menneen kaikki vapaa-aika ryypätessä. Ja aina liikkunut vanhempien kavereiden kanssa. Nehän oli 10 vuotta olivat minua vanhempia, niin... Niillähän pullo kiersi ringissä ja pikkupenikkana siellä mukana. Ja pullo kiersi ympyrää niin, ja kiloiteltiin. Irvisteltiin vain. Semmoista se oli. Ja sitä oltiin jo sitten päihdehoijoissa alle 20-vuotiaana ja eihän mikään auttanut. Antapuksetkin ne juotiin yli ja vattasta kaivettiin puukolla pois. Ja sitten vähän tilanne rauhoittui, kun vaimo löytyi ja lapsiakin siinä syntyi, mutta kyllä se... Sitten oli se pontikkarallia ja eihän se mihinkään se alkoholi kuviosta, vaikka menee aina vähän aikaa. Ja se muutettiin paikkakuntaakin, niin menihän se joku kuukausi aina niin hyvin, mutta sitten kun alkoi se putki, niin sehän oli heti monta kuukautta. 4 vuotta on pisin putki niin yötä päivää. Ja... Se on kumma homma, kun varsinkin kun kaveri on vapautumassa eikä sitä ole mitään selkeää suunnitelmaa, sen sanoi, että usein, että joo, että muutan sinne, että uudet kuviot. Mutta se on ihan sama juoppo tai narkkari tai mikä vaan. Se löytää ne kaltaisensa sieltä uudesta paikasta. Joo. Ja kohta on tilanne vielä pahemmin kuin mitä oli siellä alkuperäisessä kaupungissa. Kun eihän ne ongelmat niinku ratkee paikkakuntaa muuttamalla, kun ne on korvien välissä, ne tulee mukana. Joo. Niin se on. Joo. Niin 4 vuotta meni sulla pisin putki. Se on kyllä aika hurjaa. Joo, se oli ihan ja kilijuo pääasiassa juotiin ja siinähän sitä rötöstelyä sitten tuli, että siellä oli sitä omaiset perässä aina, viranomaiset. Oli ambulanssia, oli poliisia, aina tapahtui kyllä. Että... Eikö mitään tuota haimaa tai mikään poksahdella? Ei. Kävihän sitä oijossa, että pää vai nuppi meinasi seota, että välissä käytiin latauksessa tuolla murrolassa, oltiin katkolla, mutta eihän sitä, kun sieltä pääsi, niin kahta kauheampi meno päällä. Kyllä, miten se Jeesus ilmestyi sun elämään? No tietenkin, no siinä sitten vaimo kyllästyi siihen ryppäämissä, tai oikeasti tilannehan lähti niin, että silloin pääsin... Oikeasti oli hienosti asiat. Oli perhekoosa ja muutettiin Ylitorniolle ja vuokrattiin talo ja pääsin ammattikouluun tai aikuiskoulutukseen. Mutta sitten tuli pitkä putki ja join sen koulutuspaikan ja meni sitten perhekin. Vaimokin nosti jenkkikassin pihalle ja sanoi, että kyllä se nyt riittää. Ja muutin sitten itsekseen asumaan ja sitten tuli ne pillerit kaikki kuvioihin mukaan ja taas ne rytökset ja... Että se on hämmästyttävää, miten tuolla niin sanotusti hyvin menee tilanne, niin ei siinä mennyt varmaan kuukautta, niin täysin pohjalla. Katu on jasa. Mm.
Jotko kuksasta koskaan pontikko? Joo, veikkosti. Niin, pillereitä meni 200 purkki perjantaina haettiin, niin tuota, rauhoittavia, niin se oli maanantaina tyhjä. No. Ja, mutta oli hurja viikonloppu. Oli. Vaikka piti rauhoittavia vettä. Joo, kun velipoika oli Münchenissä, siellä mikä Oktoberfestillä, niin 3 viikkoa meni, 10 000 meni rahaa. Hauskaa oli, mutta ei muista mitään. Joo, harvi paikka. Ja, jo, vahto lesi suusta, kun tuota, lääkevahtoa tuli. Ja, onko se sitten hauskaa? Ei. Sitähän se tavoitellaan kuitenkin, niin, olisi hauskaa. Joo, mutta se, onhan se alussa hauskaa, varmaan ensimmäisen kerran, kun juopotteli, mutta ei se enää ole hauskaa sitten. Kun... Sehän käy ihan työstä sitten jo. Joo, se on niin kuin kovempaa kuin työ. No sulla oli paljon kavereita siellä. Oliko teillä oikein remmi siellä? Tornion remmi. Oli, ja sitten Tervolan remmiä ja Ylitornio ja Tornio. Mulla niin paljon oli niitä tuttuja kaikkia. Ja... Siinäkin on muuten jännä juttu sitten, että ennen uskoontuloa, kaikki ovet niin kuin sulkeutui. Ei kukaan enää myynyt, eikä antanut mitään. Ei mitään. Vaikka minä niin kuin oikein rukoilija pyysi, että eikö nyt jotakin. Ei, ja kämpästäkin oli häätö ja me oli ihan kadulla. Ja... Mutta sitten kun tulin uskoon, niin sitten tuli heti puhelin alkoi soimaan, että tuu tänne, täällä on sitä ja tätä. Vihollinen me pani pöydän taksi. Koreen. Joo, että maksetaan taksi, tuu juomaan. Ja... Niin oli, heti oli tarjonta. Tuttu juttu, joo. No niin, niin kuitenkin aivan ateisti mies, niin 3 ihmistä sanoi saman päivän aikana, että mennä seurakuntaan. Ja mehän oli, että no mitäs nyt, mitä seurakunnalla on, tässä on jo kaikki hoitolaitokset kierretty, ei mikään niin kuin auta. Mikä seurakunnalla on semmoista tarjota, mitä ei olisi kokeiltu. Siellä julistettiin evankeliumia, siellä julistettiin, että on taivas ja helvetti ja parannus pitää tehdä. Ja sitten pyhä henki siellä alkoi puhumaan. Minusta tuntuu, että se puhui minusta, että varas ja juoppo ja huorintekijä ja kaikki. Ja että mistä nuo, onpa nuo röyhkeitä nuo helluntalaiset, kun ne haukkuu minua nyt aivan. Että nuo haukkuu täällä ihmisiä. Että kun olisi se on totuuden sinusta. Niin, se on se totuus, mikä niin, satuttaa. Se on se totuus. Se tulee niin, kohti. Se tuli kohti, se tuli niin kuin pyhä henki sen ilmas. Niin, jos lattiarako olisi voinut mennä, niin me olisin sinne mennyt. Mutta sitten alkoi tulee synnintuntoja. Ei tarvinnut 2 kertaa pyytää, kun kysyy siellä, että kuka haluaa ottaa Jeesuksen vastaan, tullut alttarikutsun esitti, niin kyllä me oli heti siellä. Siinäkin vielä niin hyvin kävi, että kun minä siitä nousin, sitten kun minun puolesta rukoiltiin, niin se oli niin helpotus. Se oli se reppu, mitä oli aina kantanut ja niin kuin piru ajanut takkaa aina. Aina oli kiire johonkin. Niin se reppu otettiin pois, se oli mahtava rauha. Minä pomppasin siitä, niin minä sanoin, että minä haluan Raamattu koulu. Jos olisi kysynyt 10 sekuntia aikaisemmin, niin minut olisi saanut ampua, että minä olisin johonkin raamattukouluun ittialla. Kyllä oli nopeaa. Tämä on ihan niin, Paavali se niin kääntyi. Se, näin on. Ja joku siellä naksahti päänsä ja vissiin se meni ihan oikein päin. Että eikö se ole parempi näin? Kirousmurtuja. Niin. Perkeleen teot tyhjäksi ja niin, ja tuli Jeesus sydämeen. Miekin tämmöinen pienikokoinen, niin sehän piti sillä kompensoida, että piti olla sitten puolta pahempi kuin muut. Niin sitä yritti sitten näyttää. No mitäs tässä mä kattelin nyt, kun sä tulit tänne, sulla oli perhettä mukana. Ja... Joo. Tuliko ne vaimot ja lapset takaisin sitten? Joo, kuule, sama vaimo. Kerropa vähän. Joo, no siinä se kävi sillä lailla, että tulin uskoon ja todistin tietenkin vaimolle ja meillä tuli sitten riitakin ja seuraavana päivänä eikö sitten... Eikö vaimo ollut uskonsa vielä? Ei ollut, ei. No. Ja oli aika vastaan. Tai semmoinen, sanotaan niin kuin luterilainen Jumalan usko, mutta ei tuntenut Jeesusta. Mm. No meillähän tuli kuitenkin seuraavana päivänä tappelu ja miehän tarttui heti pulloon sitten. Vanhat tavat, niin sitä ja sitten meni autot mettään ja kaikki. Heti seuraavana päivänä oltiin niin kuin... Mennen vanhaa. Niin, ennen vanhaa putkassa oltiin ja... Ja siellä minä sitten mietin, että no ei, tämä hyvin uskon elämä alkanut, eilen komiasti tultiin uskoon ja nyt ollaan täällä taas putkassa. Niin saatana sanoi, ihan korvin kuulinko sanoi, että siinä näit, ei sinusta ollut, että se ei pysynyt päivää uskossa. Niin minä sanoin vielä tokaisin sitten takaisin, että jompikumpi luovuttaa, joko sinä tai minä, mutta minä en luovuta. Kun tämä on viimeinen oljenkorsi tämä Jeesus, niin minä en tätä päästä. Ei mulla mitään enää muuta ole täällä. Ja me meni seurakuntaakin niin vilpillisenä mieleen. Me ajattelin, että me ryöstään tai tapaan jonkun, että pääsee vankilaan tai johonkin hoitolaitokseen, kun ei ollut kämppää, ei mitään enää. Millään ollut mitään. Rupesiko kylmä almi ahdistelemaan miestä hilpeää? Kyllä, oli kuule tammikuun pakkaset, oli kuule niin kylmät pakkaset. Niin. No kuitenkin sitten, siitäkin sitten selvettiin ja vaimo tuli muutaman viikon päästä uskoon kanssa. Vaikka hän sanoi, että hän ei jalallakaan astu mihinkään hihkuleiden paikkaan.
mutta sinnepä hän löysi ja tuli uskoa sitten muutaman viikon päästä. Ja tässäkin niin kuin kaiken tämän alkuhan oli, että vaimo eka kertaa eläessään polvillaan rukoili, että jos sinä Jumala olet olemassa, niin anna tuon kantotuomon tulla vaikka uskoon, kun ei ole mitään muuta toivoa enää. Niin se oli 3 viikkoa nimittäin ennemmin, kun minä tulin. No niin. Niin se 3 viikon päästä tulin uskoon, että kyllä Jumala kuulee rukouksekin. Joo. Ja sekin oli varmaan todistus vaimolle sitten, että kyllä Jumala on olemassa. Koska... No miten se ympäristö reagoi, kun Tuomo rupesi puhumaan no niin, Jeesuksesta? Joo, heti hän viinaa alkoi tarjoamaan ja kaikkia. Ja sitten se lähti aika vauhikkaasti mulla heti käynti, että miehän oli niin kuin heti evankelioin kaikki liian innokas ja eikä ollut taitoa ollut. Ja tuli niitä lankemuksiakin. Juoppokörinkin meni, että nyt kuule pojat heitä, että siinä oli semmoinen mielikuva, että kaikki hänet tulee uskoon, kun ne näkevät, että minä olen heittänyt ryppäämisen pois. No siinä kävi monta kertaa, että minä olin sitten eniten kännissä siitä porukasta, että sitä lanke sinne. Ja... Mutta senkin sitten oppii varomaan niitä ja Herra on antanut voimaa ja sanan tuntemus kaikki, niin nyt jo uskaltaa mennä ryppäporukkaan. Uskaltaa, nyt ei enää mitään. Eikä ne enää pilikkaa. Ne on nähnyt nyt 17 vuotta, 18 vuotta nyt tulee, niin ne on nähnyt, että kyllä se niin tosissaan on. Että ei se ole ollutkaan mikään muutaman päivän ohimenevä juttu. Niin. Ja tosihan sitä heti uskon tuloalustahan sitä evankeliumihommaa. Oli heti se, oikeasti miehän sain ne sanakki vielä siinä, kun tulin uskoon, että evankelista ja että mikähän tämmöinen, niin kuin, että tämä on joku lista, minä luulin, että se on joku rakennushomma, että mikähän lista. Listoittaja, että onko se joku listoja laittaa johonkin. Ja menin netistä katsoa sitten Paulan tykö, että mitä tarkoittaa evankelista, että jaa, se on joku hengellinen virka, semmoinen. No sä oot saanut sitä pyörittää siellä. Joo, sitä hommaa, sitä on eri kokoonpanoilla sitten pyörittää. Lapissa ja julistettu ja aika paljon tietenkin yksin kierrän ja laulan kauppojen pihalla ja sitten meillä oli muutama vuosi. Soitatko sä kitaraa? Joo, kitara. No vanha rumpali oli. Kolkata veressä voimaa. Joo, sehän se paras aina. Rumpali oli ja rumpujahan ei hyväksynyt tietenkään seurakuntaa silloin 2005-2006 vielä. Ja rumput on saatanasta. Niin, niinhän ne sano. Niin sitten 2008 mulla halvaantui oikea puoli ja se jäi vähän niin kuin se rumpujen soitto siihen ja opettelin kitaran soittoa. Tuliko joku verenkierto? Joo, joku päässä tuli joku roppu sinne tukossa. Ja Aliha on puutunut kaulasta ylöspäin. Niin. No sitten oli kuitenkin se hyöty sitten, että tuli kitara. Mä olin vaimolle ostanut sen kitaran ja ei hän sitä oppinut sitten tai ollut aikaa harjoitella niin. Miehä lavaantunut ukko aloin sitten kitaraa soittaa ja kuukauden päästä oli jo eka todistuskokouksessa keikalla oltiin soittamassa, osasinko 4 vai 5 nuottia. Ja... No mites, tuliko siellä uskoon näitä sun remmikavereita? Kyllähän ne niinkö tuli, mutta onkohan tänä päivänä enää uskossa oikein niitä. No vähän niin kuin nämä mun jengikaverit, niin. En mä tiedä, onko niistä yksikään tullut. Joo. On ne asettunut muuten, osa on asettunut muuten aloille, kun on heittänyt EK tai pitkän kakun, mutta niin kuin... Ei ne kyllä Jeesusta ole lähtenyt seuraamaan. Niin, siellä ei sitten kuitenkaan sen isompaa hengenliikehdintää tullut, että se pullo kiersi ringissä. Niin, ja sitten kuolleet. Niitä on kyllä niin mahdoton. Sama on mullakin kavereissa, niin. Lähes kaikki semmoiset entiset kavereet. Mä oon vähemmän aikaa, koska sinä, mä tulin 05, niin kavereita, mitä mulla on niitä henkikavereita. 05 mä tulin. Niin, mä tulin 07. No justiin joo, niin, pari vuotta. Toistakymmentä ukkoa on siitä mun lähipiiristä, ne on kuollut. Itsemurha tai yöveri tai kollari tai niin kuin. Miten se rajan pinnassa eläminen siinä, niin tuoksi se omat ongelmat? Tuleeko sieltä huumeita, viinaa? Mitä sieltä tulee? Nuuskaa. Tulee nuuskaa ja viinaa ja huumeita. Niin kuin Torniossakin, kun meillä oli se Gospel Cafe, niin sehän oli valtava se narkkareiden paljous. Ja nykyisin eihän niin rehellisiä enää juoppoja paljon ole. Että kaikilla on pillerit tai huumeet mukana. Että kyllähän on niin kuin vähemmistössä jo, mitkä pelkkää viinaa käyttää. Että kyllä siinä oli kaikenlaisia sekakäyttäjiä. Ja tulee, sehän on siinä rajalla niin levotonta se homma, että se on monesti Chicago-meininki siinä. Okei. Niillä on nykypäivänä jo kavereillakin niillä, ketkä siinä olivat välillä uskossa ja välillä kävivät raamattua lukemassa, niin viikon päästä ne oli konepistoolit käissä siellä tullilla jääneet kiinni huumelasteissa. Ja se on niin kuin hurjaa hommaa.
Se tuo sen oman rallinsa siihen. Joo, joo, se on semmoista levotonta rallia ja sitten käydään rötöstelemässä puolia toisin aina ja toisen maahan karkuu sitten. Niin. Se nuuskabisnes on aika valtava. Näkyvä. Joo, sitähän ne tuo aivan pakettiautolla jäävät. No. Siitä kun se torni on nimikin, tulee kun nuuskakka on sen tornissa. Niin, torni ja varmaan ja sitten nuuskakairahan se on. Onko nuuskakairaksi? Nuuskakairaksihan sitä niin oikein joo. sanotaan. Ja. Joo. Onhan se, se on, torni on todella levoton paikka ja se, on, se huomaa uskovistakin. Siellä uskovat on myös niin tuota, valtavan levottomia, ne ei kiinny seurakuntaa eikä mihinkään. Että nekin vaeltelee vain ja eivät ota vastuuta. Ja... Mistä päin sinne oikein kotosi oot? Tervolasta, Ämpäripää. Eli missä se on? Se on Kemin ja Rovaniemen välillä. Okei. Se on niin kuin, tuota, Ylitorniolta 100 kilometriä. Mutta se on vielä napapiirin tällä puolella. Joo, on, on. Eteläpuolella. Joo. Miten sä oot kiertänyt sitä Lappia, niin ootko sä käynyt evankeliumissa koko Lapin, kaikki pikkukylät? Kylläpä niitä on tullut kierrettyä, että Kemijoken kanssa nyt ollaan kierrelty muutama vuosi ja ollaan laulettu kaduilla ja kaikissa. Mites Jokke, tota, hän on jo vanha mies. 80 tulee niin, nyt. Mitä hän nyt pärjää? No kyllähän pumppuja, sairauksia paljon, no. mutta kyllähän jaksaa vielä. Uusi laulu kaduilta. Niin, uusi laulu kaduilta, Lappi. Niin kyllä se vielä se jaksaa. Jaksaa. Niillä on aina se tummat housut, sitten tummat kengät, valkoinen paita, punainen skraka ja mustat liivit. Musta liivit, joo. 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 Viime viikolla oltiin tuolla Kalajoilla ja sitten pessimisteille käytiin kanssa täällä Puolangalla pitämässä kokkos nyt. Miten siellä otetaan vastaan sitä? Evankeliumia siellä Lapin päässä. Kyllähän niin seurakunnat on aika kuolleessa tilassa. Että, no, Kemijärvi on niin poikkeus, siellähän on herätystä, että siellä on kymmenkunta tullut nyt vähän ajan sisällä uskoon ja käynyt kasteella. On se kova paikka toi Pohjois-Lappi, kun Utsjoellakin niin vasta ensi vuonna, milloin se oli, kun seuraava kerran aurinko nousee. Niin on niin, se on, ja se on niin hengellinen kenttähän, se on niin kova. Päivä kestää tunnin. Onko siellä kaksi. Enää evankelistoja? Oletko se viimeisiä Jokenkaan, joka eipä kiertää? Siellä tai oikein enää muuta kiertää. Sulla on iso lääni siellä. Sit. No, sitten on Rauni Mannermaa, Ivalosta ja Saamelan rouva, niin se kiertää ja laulaa siellä. Joo, että ei niitä kyllä niin aktiivisia enää ole. Ja kyllähän se kova maaperä ja välimatka pitkiä ja... Mutta ei, toisaalta ajattelisi, että siellä ihmiset olisi tällä ottaisi vastaan vai sovensa ja... Vai onko sillä se ehkä muuttunut? Tota, paremmin on sillä lailla, kun kotikäynnille menee ja alkaa hengellistä juttelemaan, niin siinä ehkä parhaat kokoukset tulee ja ihmiset avautuu paremmin. Onko siellä vielä niitä kolmen savun kyliä? Kyllä, pärikin niitäkin taitaa olla. No Savu Koskikin, niin kyllähän sekin aika pieni on, että ei siellä monta ihmistä ole ja Posiolla, mitä on ollut kokouksissa, niin taisi vissiin kolme olla kerrankin. Ja se on tehtävä. Mutta jos jokainen niin. laittaa kolehtiin 50, niin se on 150. Niin se on. Että kyllähän on, ja onhan ne seurakunnat hiljentyneet ja tämä korona vielä vaikuttanut, että kyllähän aika kuollutta meininkiä on ja vanhoja ihmisiä. Ja, mutta onhan niin se tietenkin niin itsensäkin vikkaa, että ei siellä oikein pääse. Niin meikäläinenkin, kun on tämmöinen ADHD-tyyppi vähän räväkkä, niin kyllähän ne katto pitävät tietynlaisena kummajaisena, että ei tuo sovi niin tähän kuvioon. Niin, etkä säkään voi ihan ilmaisesti sitä työtä varmaan tehdä, että siinä on aina kuluja kun liikkuu. Joo, mutta eipä mullakaan minkäänlaista tukia ole, eikä ei kukaan niin oikein maksa, ja nekin nykypäivänä mennyt, että ei edes kilometrikorvauksia saa. Millä sä elät? Ihan työttömyyskorvauksella, tai nyt on liiton kassalla, ja, niin. joo, ja sillä sitä kierretään, ja näitä tavallaan itse kustannetaan kaikki reissut, mitä mennään. Mutta Jumala on uskollinen. Mutta Jumala kuitenkin, no kyllä niin. Se taivaassa se palkka makset. No niin. Sitten. Kun täällä saadaan diisseliä tankki, että pääsee seuraavalle. Että... Onko sulla diisseli? Oo. No niin, mullakin. Kyllä se viime tilissäkin taisi mennä 200 euroa evankeliitin reissupensoihin, mutta se on minun kolehti se, että... Joo, kyllä se niin kuin maaperä on siellä ja... Ei siellä niin kuin oteta muutoksia vastaan, ei siellä mitään menestysteologiaa tarvitse eikä muuta, mutta kun ei siellä kestää aamenta huutaa, niin ne katsoo, että onko tuo sekaisin jo, että mitäs tuo, onkohan tuo mennari. Sitähän sä et oo. En, mutta minä olin niissäkin kuvioissa muutaman vuoden ja sain niistäkin tarpeeksi, että silloin uskon alkuvuosinahan minä eksyn tietenkin niihinkin. Ja
nehän oli niin kovaa sanaa Lapissa, siellä oli niitä amerikkalaisia puhujia ja satinitakki päällä siellä kuule viiletettiin ja kaatuilin ja hirnuittiin ja huuettiin. Mutta kyllä se oli yhtä höpöhommaa ja mä huomasin siitäkin sitten, että mulla alkoi niitä lankeemuksia tulla ja alkoi tulla niin synti kaikkia hommia takaisin. Niin. Mitä, ja sitten kun Raamattukaan ei maistunut, niin että no joku tässä hommassa mättää. Ja sekin vielä, että mulla oli kyllä 92 Raamattu ja minusta se, niin kuin, se oli aivan kuin eri kirja, kun nyt kun sai tämän niin 3338, niin silloin sehän oli kuin eri kirja, kun alkoi lukea. Ja sitten vielä mulla tuli se halavauskin niihin aikaan ja kaikki niin kuin Jumala pysäytti täysin. Niin kuin, aivan, ja... Eikö se Herzogin siellä ollut siellä Lapissa? Ei ollut, mutta sieltä kävi Amerikan näitä, ja onhan siellä vieläkin, kun lukee niitä kaikenlaista, niin... Niissähän sitä piti olla mukana ja niissä sai kato rumpujakin paukuttaa siihen aikaan. Ex-criminals. Thank you.
kutsu soi. Karitsan häät kohta alkaa voi. Pyhässä veressä Jeesuksen voima on suuri ja ihmeellinen. Karitsan Criminals, isäntinä Ali Niemelä ja Late Johansson. Toinen jakso, Tuomo Kanto, sulla lukee Kantossa paidassakin. Joo, joo, se on minun tehtaan paita. No, Kanto. Sitten oli se Minna Kanto, se oli vissiin Kuopiosta. Ja. Joo. Sitten on Kant muuten vaan. Serkku. Joo. Sä oot niin kuin evankelistan hommissa sen Lapissa pyörinyt ja... Joo, sitä. Joken kanssa, Kemijoken kanssa. Kemijokki varmaan tulee myöhemmin tähän ohjelmaan. Joo, tervetuloa vaan. Jokella on hurja tarina. Ja... Oh. Mitäs mä muistan kerran, se oli Kuopiossa se kävi kanssa vankilassa, kun mä olin siellä. Joo. Jokki, se siellä möykkäs, mä en oikein muista. Oli... Onko sillä vielä se kultainen raamattu? On. On, ja Kuopiossakin me ollaan käyty, mutta on nyt vähemmän, että no. Tuo korona vähän katkaisi. Ja Joukohan sieltä lähti koistineen eläkkeelle jäi. Niin... Joo. Mm. Aina se maailma muuttuu. Mutta mennäänkö Jumalan sana? Mennään. No ei mennä. No mennään nyt sitten. Tämä on kuitenkin hengellinen ohjelma. Just niin, niin. No mulla on tässä avattuna roomalaiskirje ja luku 12 ja uusi elämä. Joo. Niin minä Jumalan armahtavan laupeuden kautta kehotan teitä, veljet, antamaan ruumiinne eläviksi, pyhäksi, Jumalalle otolliseksi uhriksi. Tämä on teidän järjellinen Jumalan palveluksenne. Älkää mukautuko tämän maailman ajan mukaan, vaan muuttukaa mielenne uudistuksen kautta. Tutkijaksenne, mikä on Jumalan tahto, mikä hyvää ja otollista ja täydellistä. Sillä sen armon kautta, mikä mulle on annettu, minä sanon teille jokaiselle, ettei tule ajatella itsestään enempää kuin ajatella sopii, vaan ajatella kohtuullisesti sen uskon määrän mukaan, minkä Jumala on kullekin suonut. Ja niin kuin meillä on yhdessä ruumissa monta jäsentä, mutta kaikilla jäsenillä ei ole sama tehtävä. Niin me, vaikka meitä on monta, olemme yksi ruumis Ristuksessa, mutta itse kukin olemme toisemme jäseniä. Ja meillä on erilaisia armonlahjoja sen armon mukaan, mikä meille on annettu. Jos jollakulla on profetoimisen lahja, käyttäköön sitä sen mukaan, kuin hänellä uskoa on. Jos virka, pitäköön virasta vaarin. Jos joku opettaa, olkoon uskollinen opetuksessa. Jos kehoittaa, niin kehoituksessa. Ja antaa, niin... Antakoon vakasta sydämestä, joka on johtaja, johtakoon toimeliaasti, joka laupeutta harjoittaa, tehköön sen iloiten. Olkoon rakkaus vilpitön, kammotkaa paha, riippukaa hyvässä kiinni. Olkaa veljellisessä rakkaudessa helläsydämiset toisianne kohtaan. Toiden toistanne kunnioittamisessa kilpailkaa keskenänne. Eli tässä, että ei mukautunut maailman mukaan ja kaikilla on se armotus. Että eihän se voi olla niin kuin just... Katsoo näitä seurakuntia, missä kiertänyt, että siellä yksi tai kaksi raataa ja puhuu ja loput 50 istuu penkissä. Että kaikilla on jotain annettavaa. Ja toisella Raamattu sanoo, että kun tulette yhteen, niin jokaisella on jotain annettavaa. Kellä psalmia, kellä virsiä, kellä opetuksen sana. Niin se, että ei voi olla niin, että muutama raataa hengiltä itsensä siellä ja niin. Muut istuu penkissä. Ja se ongelma vähän on niin kuin Lapissa, että ei siellä niin kuin oikein annetakaan. Että katsotaan, istuppa 10-20 vuotta siinä penkissä, niin katsotaan sitten. Mm. Että siellä ne vanhat patriarkat niin kuin pitävät seurakuntaa kurissa, että en tiedä pelkääväkö omaa paikkaansa vai mitä. Että he ei niin kuin luovuta tehtäviä kellekään. Että olisi siellä palvelualttiutta olisi varmaan monellakin ja monissa seurakunnissa. Mutta ne eivät saa palvella.
Aika erikoista. No se on erikoista. Kuulostaa erikoiselta, niin. Kun tämä on käsittänyt, kyllähän tuo kierto toimii luonnollisesti aika hyvin. Niin. Ja kun aina sanoo, että työmiehiä on vähän, mutta kyllä että työmiehiä olisi, jos ne päästetäisiin irti. Ja tietenkin monellahan se on just rahastakin kiinni, että kun ei ole tukijoita eikä muita, niin... Miten siellä rukoillaan siellä Lapissa? Rukouskokoukset huonosti vetää. Tietenkin on hiljaisia kokouksia. Siellä ei ole väkeä. Ei kyllä ole ketäälläkään hirveästi. Niin, ei, mutta on se semmoisen kuvan kyllä saanut, kun sä puhut. Niin, mutta aika vakava tilanne. Se on katastrofaalinen tilanne kyllä. No, että... Mitäs, onko siellä rukoiltu Jeesukselta, että mitäs meidän pitäisi tehdä? Todennäköisesti liian vähän rukoiltu. Joo. Rukoushan se kuitenkin niin, se kaiken avaa. Mun mielestä se kulkee, koskee koko maailmaa niin kuin, ja vain Suomeakin, niin kuin, että kun tämä aika on tämmöinen, tämä viherpolitiikka kaikki, niin suljetaan se hengellisyys pois ja, tai niin kuin karsinoidaan se, että se on noiden Jeesuskikkoleiden hommia, että ei se ole oikeaa elämää ja lainsäädännöstä kaikesta karsetaan Jeesus koko ajan Jumala pois. Niin, niin on. Vaikka koko tämä länsimainen demokratia perustuu kristillisille arvoille ja Raamattuun. Lainsäädäntö kaikki. Se halutaan siivota pois. Se varmaan vaikuttaa, että se niin kuin masentaa ihmiset. Ja nyt kun on ollut koronaa kaikkia, niin se masentaa ihmisiä. Ja kyllä itsekin on miettinyt, että kyllä sama lyö joskus hanskat tiskiin tästä evankeliumista. Ei vaikuta, kun ei, niin kuin, ei tuloksia synny. Ja se on vähän niin kuin kuuroille korville puhus. Ihmiset on niin jotenkin masentunut ja käpristynyt itteensä, että ei niitä hetkauta enää mikään. Onko tullut semmoista... Vastaa, että on ollut kokous siellä ja joku olisi niinku tullut ja kääntynyt sitten. Onko näitä ollut paljon? On kyllähän no tulee. Sittenhän se kannattaa. Joo, se onkin kyllä. No. Kyllähän näissä, niin kuin, tämä joken kanssa kierrelty, niin lähes joka kokouksessa kai niitä no tulee niin. Kuitenkin uskoon. No sitten on turhaa. Ei. Mites sä oot tehnyt ulkona siellä työtä myös? Joo, kyllä sitä kaduilla. Miten siellä otetaan vastaan ja kulkeeko ne ohi ja näyttääkö ne nyrkkiä vai tulee ne juttuja? Ei, kyllä niin kuin, no alussahan niin kuin vaikka Torniossa kun laulettiin, niin kyllähän se alus oli aika vihamielistä se vastaanotto oli. Mutta sitten alkoi hyväksymään ja oikein jäivät juttelemaan ja muuten, mutta se on vain Suomessa niin kuin vaikea, kun kaikilla on se oma Jumala ja tietyllä lailla uskon ja mulla on oma niin Jumala ja yläkerran isäntä. Mä en tarvitse Raamattua, joo. Niin, just, että mulla on omat Raamatut ja omat tiedot, että ei tarvitse tuommoiseksi hihuliksi alkaa. Yläkerran ukko on. Se on se tyypillinen vastaus, että mulla on se oma yläkerran ukko ja oma usko. Joo. Mäkin tein tänään oikein evankelistan eleen liikenneympärissä, kun oltiin tulossa tänne Tampereen päässä. Niin kaveri tulee ja katso sillä, että mulla on tietysti kolmio, kun mä oon tulossa ympyrää. Joo. Ei käytä vilkkua, kääntyy sinne oikealle. Kun se olisi vilkuttanut, niin mä olisin voinut mennä jo aikoja sitten, niin mä hermostuin, näytin sormea, niin vaimo sanoi, että siinä se on oikea evankelista. Että onneksi ei napannut kuvaa ja laittanut seiskaa. Seiskassa sitten. Joo. Mitäs muunlaisia asioita sä oot siellä miettinyt, kun sulla on aikaisia miettiä näitä henkisiä kuvioita? Niin no, onko sulla Suomeen mitään kuvaa tai Lappia? Miten meille käy? Kyllä mä luulen, että niin kuin, kyllä Venäjä sieltä tulee varmasti tavalla tai toisella tulee vallottamaan. Ennemmin ja myöhemmin. Niin, ennemmin tai myöhemmin. Joko sotilaallisesti tai rahalla tai jollakin, tai kansa tulee sieltä läpi, mutta... No taas väitän, että rajalla pannaan hanttiin niin kuin viimeksikin. Saa nähdä. Ei tänne niin vaan tulla. Mä oon aina yrittänyt. Ja minä luulen, että puolustusmotivaatio on silläkin rintamalla ihmisillä lähtenyt. Reserviläitiä eroaa paljon. Ja ei, olisiko se just tämä nykyään maailman henkikin, että ei ole enää semmoista kotirakkautta kotikylään niin, mihinkään. Ei mihinkään, joo, ei kiinnosta puolustaa isänmaata, ei kiinnosta ei puolustaa isänmaata. Raamatun sanaa, ei kiinnosta seuraa, ei kiinnosta mikään. Niin, netti kiinnostaa. Joo, ja joku tyhjänpäiväinen. NHL 2023. Niin. Vähän joissakin kokouksissa, niin ei, sehän on ihan semmoista maailman juttelua, että ei niissä niin kuin Jumalan sanakaan enää kuule. Mutta on se järkyttävää. Se on, että...
Tämmöiset kuin Lapin terveiset nyt tänään. Aika ukoa. Radio Day kuulijoille. Kyllä, nyt täytyy sanoa, että kyllä siellä. Sampaa tanssitaan kirkossa. Ja... niin. Niin. Tietenkinhän siinä on niin just Kemijärve, voi mainita esimerkki, että heillä on kovasti katutyötä. Heillä on telttakokouksia, ollut on gospel-tupa ja kaikki, ja se kantaa heti hedelmää. Näinkö ne nyt voi sitten viedä sieltä Utsijoilta alas tuomaan se saman mallin? Näin se pitäisi tehdä. No, mutta Tuomo, lähetkö sinä? Joo, mie voi lähteä ensimmäisenä. Mie lähden aina hengellisin kaikki mukaan. Lapissa, kun kuuntelette tätä ohjelmaa, niin ottakaa Tuomoa yhteyttä, lähtekää liikkeelle. Mm. Olisiko se se? Se on, että kyllä sitä pitää niinku julkisesti jeesustella, että kyllä se pitää niinku sanaa pitää yllä. Mm. Ei no mä voin antaa sulle niin. Raktaatteja sitten. Ei kukaan lähde vartavasti, tai harva lähtee seurakuntaan kuuntelemaan. Ne kuuntelee netistä tai jostakin, mutta kadulla ne ei pääse pakoon, kun ne pysäytetään. Niin. Ja saa evankelioja. Ja siinä ne tohtii sanoa ja tulee hyvää keskusteluja ja näitä. No. Ja on sitä kautta tullutkin uskoa justin kadulla ihan kun pysäyttää ja juttelee. Niin. Mm. Tiedätkö mihin lappalaiset käyttää päässänsä poronnahkaa? En ole kuullut. Siihen, että poro pysyy kasassa. Joo. Mutta se pitäisi muutenkin pysyä kasassa se systeemi, että sitä, kai jos asutaan pienellä paikkakunnalla ja aina on aset tehty tietyllä tavalla, niin ei sinne oikein uutta saa ujutettua mitenkään. Ei, ja sittenkö se on se pessimistinen lähtökohta niin, tietenkin, että ei se kuitenkaan, ei se kannata. Sitä kokeiltiin 30 vuotta sitten, ei kannata, ei jaksa eikä huvita, ei se, ja se maksaakin, ei. Käyttekö te Pelson vankilasta yli? Ylitornion vankilalla käyhän. Tornion avohan sen nimi? Niin, Ylitornion avovankila. Pari viikkoa sitten käytiin siinä. Se on Ylitornion avo, taitaa olla pohjoisin vankila. Mitä ne porovarkaat siellä sanoo, kun Tuomo tulee siellä, kyllä ne siellä hyvin ottaa sanan vastaan ja oikein siellä on niin kuin hyvät keskustelut ja kaikki. Onko se Kuinnissa laitos? Siinä 40 oli viimeksi. Okay. Se on niin pieni. Silloin kun se mun faija tapettiin 91, se tappaja oli eteläisin vankila, missä se lusin oli Ylitornion avovankila. Ja sieltäkin hän on käynyt kokouksissakin sitten. Okei. Entäs Pelsolla? Pelsolla ei ole käytettä. Kuopio on tutkintavankila. Siellä ollaan kuljettu joskus. Ja nyt sekin on jäänyt vähemmälle ja siinäkin on tietenkin... Olitkohan sä 13 vuonna Joke mukana koskaan Kuopiossa? En ole vielä silloin ollut. En. No, kun mä olin kato siellä silloin, kun Joke kävi. Kyllä se on niin kuin... Oikeasti mekin... Voisiko sanoa niin, että me ollaan semmoinen vähän innoittaja, että mulla on räväkät laulut. Ja minäs vuonna sä oot itse syntynyt? 69. Eli sä oot 53. 4 täytät ensi vuonna. 54. Joo. Niin, että semmoista innotusta niille, että innostus muukkiko. Se on vähän raskasta ollut vetää rekeä yksi. Ja jos pyytää, niin kuin, joskus laitat 30 tekstiviestiä, että lähdetään kadulle laulamaan, niin yksi tulee. Niin. Kyllä se on niin raskasta sitten itse lauleskella siellä ja kannella kaiuttimet ja kaikki ja teltta pystytellä. Kysy palilta katutyöstä. Niin, samaa hommaa ollaan tehty. Joo, niin ei ole niin intoa. Niin Late tulee vaan paikalle ja todistaa. Niin. Mm. Että kun saisi innostumaan muukki siihen mukaan. Vilkevuori soittaa vähän uruilla. Niin. Se on totta, että ollaanko me sitten tämä viimeinen sukupolvi, kun valot sammutetaan. Kyllä se näin tulee käymään. Että kyllä no, huonosti niin kuin menee nuissa seurakunnissa siinä mielessä, että katso, että eihän niitä varmaan vaikuta pitää auki monta vuotta, jos ei kuin muutama ihminen. Pitää saada rahaakin. Rahaa, ei tilan vuokria saa maksettua, kun ei ole väkeä. Ja tuo katutyö varsinkin, niin sitä tekee aika harvat. Joo. Tampereella, teetkö sinun Jukka Putkonen Vapiksella? Joo. Niillä on ne bussihommat sun. Joo. Mutta niin kuin ne tekee, ja Jute tekee kanssa. Niin Jutenkaan tehdään sitä rappuhommaa. Tai mä olisin, että mä nyt teen sitä, mutta olen mukana. Mukana siinä ollaan oltu. Se on tehokasta duunia, jos sen osaa ja siihen saa hyvän tiimin. Joo, ja nyt on semmoista Ave Pasuri, vanha saarnamies baptistista tuolla 80-90-luvulta, muutti Ylitorniolle. Ja nyt ollaan sitten hänenkin kanssa käyty leivänjaossa ja Pellossahan on hyvin vetänyt se leivänjako. Sillä on 50 kävijää ja on kovaa sakkia kuulee. Yhtäkkiä oli puukolla löyty tuohon ja on silmää mustana ja... Yhdeltä toista ovat jo niin kännissä ja pillereissä, että ei pystyssä pysyä, niin siellä on niin kuin ainakin työsarkaa, kelle julistaa. Sehän alkaa olla kuin tuo piritori. Todella huonossa kunnossa. Tiennytkö, että Pellolla on Vaasa? Pellossa on. Eletäänkö Pellossa? Siellä eletään, että se on
Hurjaa oletko Pelkosenniemellä käynyt, missä on Andy McCoy-patsas? On siinäkin pietty kokous siinä eisä. Ja Andy taitaa olla sukuakin. Älä. Ikävä kyllä. Joku se meinas näin. Pikkulinnut laulaa, että Andylta olisi lähes kämppää. Hampaat on ainakin yhtä huonot. Pikkulinnut laulaa, että Andylta olisi kämppälässä taas alta, mutta en tiedä sen. Sukulaispojat lähtee asumaan. Ota sä se sinne Tornioon asumaan. Takaisin Pelkosenniemelle, mistä on kotoisin. Niin. Siellä on se patsas. Joo, siinä. Andylla on kyllä puinen patsas, kun se on puupää, niin pitää olla patsaskin puusta. Meillä on joskus ollut siinä evankeliutiteltta siinä. Kyllä, kyllä. Torilla justiin. Mitä sä haluaisit vankilaan sanoa terveisiä? Että jokaisella on toivoa ja eikä se elämä siihen lupu, että meillä on aina uusi armo. Että ilman armoa, niin eihän mikään tässä olisi. Ja vaikka ollaan uskossakin, niin tarvitaan sitä armoa, että ei me mitään enkeleitä silti olla, että aina tarvitaan armoa. Ja se, että kun Jeesus kuoli meidän puolesta, niin hän myös auttaa. Ja niin kuin uskon alkaja, niin hän myös täyttää sen uskon. Ja se, että jos niitä vaikeuksia niitä tulee, niin niistä noussaa. Mulla on semmoinen lippalakki kuin myrsky, ja mulla on aina sanottu, kun tämmöinen... Mietin ja minkä takia minun elämässä sattuu aina niitä myrskyjä tulleen, että tulee aina tulee jonkunlainen, niin, mutta se, että Jeesus on siellä sinun kanssa siellä myrskyssä, niin hän vie sen, kun turvaat häneen, niin hän vie sen myrskyn läpi. Eikö se ollut se Nebukadnessar, kun heitti ne veljekset sinne liekkiin? Joo. Siis neljäs oli siellä niiden kanssa ja ne ei palannut, ei viittakaan ei kärventynyt. Joo, ja se äijä ihmetti, että mitä nyt sotti. Mutta sä olet hyvä esimerkki siitä, että aina kannattaa aloittaa alusta. Niin on. Että älä jätä vaikka ekana päivänä jälkeen meneekin ojaa. Joo. Niin vaikka menisi Rauniolle elämä, niin aina. Niin, ja kyllä silloinkin kun mulla oli 38-9, mitä me silloin oli, kun halavan tuki, niin kyllähän silloinkin kävi mielessä, että pistoli vai ja pum, että alle nelikymppisenä jo halvaantuu, mutta kyllä se Jeesus vei siitäkin läpi. Se oli vain yksi koeti ja se on niin kuin siunaukseksi tavallaan tuli sekin, että se pysäytti ja sai alkaa niin kuin tavallaan alusta lukea Raamattua. Kuoleman jälkeen ei voi enää valita, mutta siihen asti voi valita. Mutta silläkin just se, että vaikka on ollut niitä remmiä mennyt todistaa Jeesuksesta, niin kohtaa itse siellä. Joo. Mutta et jäänyt sinne. En. Mistä en. Sä sait aina niin kuin voimaa? Kyllä se Herra niin kuin nostaa, ei omissa voimissa. Että kyllä olen itsekin ihmetellyt, että miten ihmeen lailla niin kuin on jaksanut. Tuosta voisi vetää toisinpäin, että menkää sieltä ryyppyremmistä uskovien yhteyteen ja kokouksiin, niin te tuutte siellä uskoon. Koska joo. Jos uskovat menee ryyppyremmeihin, niin ne rupeaa dokaa, voi käydä niin. Niin kuin on käynytkin, mutta toisinpäin voi myös tehdä, että menette sinne, kun usko tulee kuulemisesta. Lukee sanassa. No kyllähän ne tulevatkin uskoon, mutta ei ne oikein taho pysyä. Niin Raamattu sanoo, että huono seura, hyvät tavat tulla. Näin on. Ja se käy kyllä toteen. Ja sitten niin pitää jättää se seurakin kyllä. Joo, pitäisi. Ja se pitäisi niin saada seurakuntaan sillä kiinteästi, että joku yhteys. Että olla kavereita tai jotakin, että eihän se vaikuta, jos samoihin kaveriporukoihin pallaan, niin sehän on menoa heti. Joo, ei sen tietää, että ei siitä mitään. Mutta siinäkin niin seurakunnille heitän palloa, että heidän kuulus myös ottaa vastuu niistä, että ketä on niin uskoon tullut, niin ne vain unohdetaan sitten, että no siellä pärjääkö oman. Mutta kun ajatellaan, että nämä on hengellisesti pikkulapsia, niin eihän ne pärjää omiin avuin. Kyllä niille pitää olla joku peräänkattoja. Maitoa joku, pitää niin, ruokaa. Niin, maitoruokaa ja olla katsomassa ja vahtimassa, että ne nyt tulee joskus kai seurakuntakokouksen, niin kuin täällä sanohan tuossa heprealais, että älkää jättäkö omaa kokousta. Niin, niin kyllä ne tarvii semmoista sempparia ja sitä on yritetty tehdä, että sempata ihmisiä. Ja sitten nytkin on ollut näitä koronaa ja kaikkia ja ihmisille sattuu valtavasti kaikkia, uskovillekin nyt ei sattunut kaikenlaista murhetta ja harmia, niin ne luovuttavat. Että ei saa luovuttaa. Mihin on se suomalainen sisu kaunu, että ei luovuteta ja roikutaan siinä Jeesuksessa, vaikka menisi talot ja autot, niin mitä souvat? Onko sulla ollut esirukoilija, että kuka sua on ollut, hengellinen isä tai äiti? Aika vähän ollut, että ei varmaan tiettävästi ole niin oikein kukaan vapaaehtoiseksi ilmoittautunut. Onko sulla ollut ketään rinnalla kulkija vai oletko sitten räpikönyt itse sieltä Herran kanssa? On näitä, no romanimiehiä on ollut kyllä, mikä on. No on sitten ollut niin, niin kuin tukena ja turvana silloin heikolla hetkellä, että ei ole paljon, että
se on vain justi niin omasta kokemuksestakin tiedän, niin ei ole niitä tukijoita. Joo. Kun silloin kun huonosti menee ja näin, niin ei ole. Että kyllä tässä on, ja tietenkin vaimo on ollut niin rinnalla varmaan paras tukija siinä, että kyllä ihmiset tarvii tukijoita, kyllä sitä väsähtää hengellisetkin työntekijät ja muukki, vaikka kuinka kauankin ollut uskossa, niin saattaa tulla romahus ja kyllä tarvitaan niitä veljiä ja sisaria rinnalle, jotka rinnalla kulkijoita. Mm. Kuten just sanoinkin, että mulla on paljon tapahtunut elämässä ja vähän niin kuin Matti Nykänen, että aina tapahtuu, missä liikkuu. Niin se oli silloin kaljaporukoissakin, niin kyllä sitä aina tapahtuu. Ei yhtään iltaa mennyt, etteikö siitä jotakin mainintaa tullut, etteikö jotakin. Paikallislehden toimittaja pysyi hyvässä niin leivissä, kun seurasi tuo mukaan. Niin, niin tuota, kyllä se uskonelämäkin on, että kyllä sielläkin tapahtuu sitten, että sitä niin monen paikkaa tuota menee mukaan ja sitten vähän kun on räväkämpi, niin kyllä se heti aiheuttaa jonkun. Niin se on sulla uskossakin nyt, että sä oot semmoinen räväkkä kaveri sieltä. Joo, sitä kaikki on. Kaikki ei tykkää vissiin. Joo, ei ne oikein tykkää ja vähän suora sananenkin, niin tuota, emme osaa, kyllä me niin totuutta julistaa, emme osaa olla hiljaa, että jos joku on tämmöinen mennari tai eksyttäjä, niin kyllä me sen sano suoraan, että ei se niin vielä sitä salailemaan. Ja no mennarihan vie ihmisen pitemmässä juoksussa niin kadotuksessa. Niin se on, ja kun on itse ollut niissä kuvioissa, tietää, että se on ihan yhtä turhaa niissä kulkijat. Raamattu sanoo, että Jeesuksen terveisiin sanoihin ja niin Paavallin evankeliumia. Eikö? Aamen. Ja mulla tuli toki, että niin kuin, että kaikki on syntiä tehty ja Jumalan kirkkautta vailla. Ja kyllä me ollaan niin kaikki, että heilläkin on mahdollisuus kääntyä vielä Jeesuksen puolelle. Ja ei se ole niin peli menetetty. Että aina voi aloittaa uudelta pöydältä ja pysyä totuudessa. Tämä totuushan nykypäivänä, sitähän ei oikein kestä julistaa. Sehän pitäisi olla niin liberaalia kaikille sopivaa sanomaa, että ei kukaan vaan suutu eikä muutu. Niin se, siinäkin on oma työnsä, että tuota, jos menee julistamaan oikein niin kuin kirjoitettu on, niin kyllähän sitä saa heti, että se on variseus ja ei sitä noin tarkka. Ja ei toista kertaa tarvitse tulla puhumaan, kyllä se vähän niin on. Kun Herra avaa oven, niin kukaan ei sulle. Joo, joo. Ja olla uskollinen Jumala. Näin se on. Ja tuota, kyllä se niin on, että kun meillä on tämä sana annettu, niin pidetään siitä kiinni. Emme ainakaan ala luistamaan siitä se ihmisten takia. Niin, antaa kelkahihna luistaa, niin, mutta niin, sana ei luista, eihän. Ja sitten kuitenkin, niin kuin ihmisen, niin niitä, eihän se ikinä lopu sen heidän miellyttäminen, jos kaikille joutuu miellyttämään ja kumartamaan. Niin, ja sitten kun joku tulee just, joku itse menee huonommin, niin sieltä tulee raippaa heti. Ei ne ole rinnalla enää. Niin ei se, niin kuin, ei se hyövytä ketään miellyttää. Sitähän sanohankin, että jos toisen päin kumartaa, niin toisen pyllistää. Ei se. Se on loputon kierre, jos alkaa miellyttää, niin parempi kuin miellyttää Jumalaa. Joo. Kiitos Tuomo Kanto sieltä Tornion kiitos perukoilta. Pitihän teille tulla tänne, kun täällä oli kylmempi kuin meillä ja enemmän luntakin täällä. No sinähän sen talven tänne toit. Joo, teille vähän lunta tulla tänne ja pakkasta. Joo, kiitos. Kiitos. Mutta tuota, ohjelma thank loppuu. Thank you. Kiitos, että joo, sai tulla. Ja sä, tuota, nyt saa lopuksi ihmisten tai elämänsä Jeesuksen. Se, mitä sulle tapahtui siellä seurakunnassa ja höyhenen kevyt olo oli, eikö ollut? Oli. Rukoillaan nyt, että siellä jollakin kotona tai autoratissa tulee se höyhenen kevyt olo ja saa synnit anteeksi ja kokea, että Jeesus elää. Halleluja. Ja sinä, joka haluat tänään tuota, synnit anteeksi ja tulla uskoon, niin rukoile lyhyesti perässä. Jeesus, tahdon tänään tulla uskoon, antaa elämäni sinulle. Pyydän synteeni anteeksi, kadun niitä, käännyn pois ja haluan syntyä Jumalan perheväkeen. Anna minulle puhtaus pyhässä veressäsi. Aamen. Ja sinä, joka rukoilit tänne, niin saa Jeesuksen nimessä ja Jeesuksen veressä julistaa sinun syntisi anteeksi. Saat kokea rauhan, ilo ja rakkauden. Onko Tuomolla latelvia tähän loppuun? Joo, sen voisi sanoa, että meni sulla hyvin huonosti tai hyvin huonosti, niin sinä tarvitset Jeesusta, että sinä pääset kerran taivaan kotiin. Että koskaan ei ole niin kuin myöhäistä kääntyä. Että kyllä Jeesus auttaa. Auttaa ja kantaa. Aamen. Ei se ole poika mikään. Mikään, kun hoon päälle puhutaan. Aamen. Aamen. Aamen.
Lähetä palautetta X-Criminals-ohjelmasta WhatsApp-numeroon 044 70 44 700. Kristityt yhdessä ry. Radio Dayn ystävä. Edellä kuultiin ohjelma X-Criminals, jonka tuotti Kristityt yhdessä ry.